Kolme kierrosta matkaa jäljellä. Valjan irtiottoryhmään, 8 minuut efter. Ledande grupp, 1 minuut after the first group. Kolme kierrosta matkaa jäljellä. Enää kolme kierrosta, 60 kilometriä. Maalisuora sitten auki. Maalisuora vapaaksi. Yeah, no, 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 no
Tässä ensimmäisenä maaliviivaa Lauri Koski. Kälviä Tarmo ja maalikuittaukset sitten siellä ylämäessä tuolla vasemmalla. Maalin jälkeen kuittaukset siellä ylämäessä vasemmalla. Maalikuittaukset todella sitten maalin jälkeen, kun kaaratte sinne vasemmalle, niin kuin useammat tai lähes kaikki kilpailijat tekevätkin. 6-7 kilpailijaa tulee tässä etuloukossa. Olisiko ollut neljäs kierros tänne palataan?